Moikka! Haluatko töihin? Me etsitään Suomen parasta editoijaa ja tässä on muutama syy, minkä takia täällä on kiva olla töissä. Ensinnäkin täällä on todella rauhallinen työympäristö. Mä oon etsinyt pitkiä fraasareita koko viikon loppuun. Sä et kertonut mistä näitä saa! Ja se kasvi, me tähän heitä mun kasvilla! Tosiaan, sun työpiste tulee olemaan tässä vieressä. Ai maksetaanko tästä palkkaa? No totta kai. Meikäläinen tarjoo alan parasta palkkaa mun työntekijöille. Sieltä niin mitä parempi oot, sitä enemmän saat rahaa. Hei! Jätkät! Leikka! Ne on tolle editoijalle! Jokaiselle työntekijälle meillä löytyy myös työsuhde karting auto. Jos haluat tulla tekemään Suomen paras sisältöä, laita hakemus bugmediarekry@gmail.com. Let's go! Työ on täyspäiväinen, työpaikka on Helsingissä, DaVinci tai Adobe Premiere pitää olla hallussa ja pitää olla hauska tyyppi. Tuu töihin!